Mä olen Valtteri Virmajoki, 31-vuotias ja olen Eeva Veekellä yliperämiehenä eli förstinä. Satamassa mä lossaan ja lastaan laivaa ja pumppaan sit painolastia laivaan tai sitä ulos ja merellä ajan laivaa sit omassa vahdissa. Sitten on esimerkiksi tämmöisiä päivittäin vaihtuvia tehtäviä, että esimerkiksi tänään oli pelastautumisharjoitus ja sitten meillä on huoltohommia sit kanssa aika paljon. No, Meriaura pitää huolta työntekijöistään ja täällä on laivalla hyvä porukka, joka tuntuu ihan perheeltä. Ja, no, muutenkin tykkää olla just nimenomaan Eeva Vehkellä, koska ajetaan villiä linjaa, niin näkee eri satamia paljon ja et pääsee eri paikkoihin tutustumaan myöskin sit vapaa-vahdissa. Ja muutenkin se on kiva, kun on vähän erilaisia päiviä. Nämä lastaus- ja lossaukset niin tuntuu kyllä merkitykselliseltä työltä.